Oikein hyvää lokakuun 29. päivää ja tervetuloa Ossin Leffa-arkisto-kanavalle. Viimeksi vähäosaisissa jännäreissä pääsimme jo tuonne 90-luvun loppupuolelle. No, pysytään vielä tämä video tuolla 90-luvun puolella. Tämän päivän valintana meillä on vuodelta 1998 Vampires, jonka ohjauksesta vastasi John Carpenter. Tuolla elokuvalla on myös niin sanottu lisänimike tai etuliite John Carpenter's Vampires. Aina kun puhutaan John Carpenterin filmeistä, niin Vampires, tai vaikka tällä videosarjalla aiemmin esiintynyt Prince of Darkness, jäävät yleensä hyvin vähäosaisiksi, mitä tuohon John Carpenterin tuotantoon tulee. Eivätkä nämä 90-luvun lopun kauhupläjäykset nyt missään niin kamalassa suosiossa yleensä ole. Omalla tavalla harmittavaa, että no, tämä Carpenterin vampyyrielokuva ei saanut tämän enempää huomiota. Oliko John Carpenter sitten 90-luvun loppupuolella jo sellainen ohjaaja, että hänen teokset oli helppo ohittaa? Omasta mielestäni ei, ehkä valta yleisen mielestä kyllä. Vampires kertoo tällaisesta vampyyrien metsästäjäryhmästä, jolla on pelit ja vermeet viimeisen päälle vampyyrien kaatamiseen. Itse asiassa tuossa elokuvan aikana tulee ensimmäisenä mieleen, tai kun on katsonut elokuvaa muutaman 10 minuutin, että hetkonen, jos vampyyrit eivät ole tällainen tavanomainen asia sillä tavalla, että kaikki kansalaiset tietävät näiden vampyyrien olemassaolosta, niin kuka hitto tätä rahoittaa? No, Vatikaani tietenkin. Elokuvan alussa päästään näkemään jo tällaista hyvää vampyyri-actionia, missä tämä ryhmä käy sitten nujertamassa joukon vampyyrejä keskellä päivää. Eli tämä joukko sitten etsii näitä vampyyreiden pesiä ja menee sinne auringon paisteessa, että tuo vampyyrin sleijaaminen olisi sitten helpompaa. Porukka lähtee sitten bilettämään onnistuneen surmakeikan jälkeen, ja suurin osa tästä porukasta sitten murhataankin jo elokuvan alkupuolella. Eli tämmöinen kaikkia muita vampyyreitä paljon vahvempi, tällainen se itse päävampyyri saapuukin paikalle ja surmaa lähestulkoon koko tämän porukan. Eli tässä tämän ryhmän pahimmaksi vastustajaksi tulee sitten maailman ensimmäinen vampyyri. Elokuvassa pääosaa näyttelee James Woods, joka johtaa tuota vampyyrimetsästysjoukkiota. James Woodsin hahmon pitäisi kerätä itselleen uusi vampyyrien metsästäjä tiimi kasaan ja ottaa tuo maailman ensimmäinen vampyyri kiinni ja surmata tämä, koska tällä vampyyrillä on erittäin katalia suunnitelmia. James Woods kuitenkin sitten kieltäytyy hommaamasta tätä uutta tiimiä ympärilleen ja lähtee sitten tämän vanhan tiimin rippeiden kanssa jahtaamaan tätä yön mustaa prinssiä. Se, mikä itse asiassa harmittaa tämän elokuvan kohdalla eniten, on se, että jotenkin koen, että James Woods olisi voinut olla 90-luvun vastine Kurt Russellille, mitä John Carpenter-elokuviin tulee. Eli jollain tavalla olen aina tykännyt Kurt Russellin ja John Carpenterin yhteistyöstä, niin ehkä tämä samanlainen yhteistyö olisi voinut toimia James Woodsin ja John Carpenterin kohdalla 90-luvulla. Elokuva poiki myös ainakin yhden jatko-osan, Vampires Los Muertos, joka löytyy tästä samaiselta DVD:ltä, jota sitten tähditti John Bon Jovi. Tässä elokuvassa juoni on hyvin samankaltainen. Elokuva kertoo tällaista vampyyrien metsästäjätiimistä. Elokuva on erittäin viihdyttävä. Siinä on ihan hyvin lopputvistiä. Ja tässä on oikein hyvä tämmöistä Vampire Slayer actionia. Itse antaisin elokuvalle 7/10, koska se on hyvin solid arvosana erittäin solidille elokuvalle. Haluan vielä mainita sen, että kyllä, John Carpenter on tehnyt osan ainakin musiikeista tähän elokuvaan. Ja täytyy sanoa, että tällä kertaa John Carpenterin elokuvan musiikki oli, no, tuosta tavallisesta
kasarityylistä poikkeavaa. Eli monella tapaa erittäin mielenkiintoinen elokuva tsekata, jos et ole tsekannut. Ainakin minulta oli tämä elokuva mennyt ohi. Joskus satuin löytämään tämän Double Pack DVD-boksin ja sain tietää elokuvasta silloin vasta ensimmäistä kertaa. Koska elokuvasta nyt ei ainakaan hirveämmin puhuta. En tiedä, onko tämä oikeutetusti vähäosainen jännäri, mutta ainakin se on erittäin hyvä lisä tuohon John Carpenterin filmografiaan. Ei enempää tällä erää. Kiitän kaikkia katsojia ja me näemme sitten seuraavan videon parissa.